Tervehdys arvoisat katsojat. Saavumme tästä Virtojen kautta Alavudelle ja siitä Alavudelta sitten tonne Tuurin kyläkaupalle. Ja tosiaan mä ajan nyt tän Alavuden keskustan läpi tästä ja sieltä sitten tonne Tuurin suuntaan. Aamuinen ajovideo, kello on 8.31. Ja nyt ollaan tarkkana, mistä tänne keskustaan kääntyy. Mielestäni siinä oli kyllä kyltti keskusta. Mäkin ajelen niin monessa kylässä, että ei aina muista asemakaavaa heti, mutta sitten se aukenee aina kun tuohon kohdalle tulee. Ja hieno ilma on. Aurinko paistaa ja komea järvihän tässä Alavudella on. Ja tuosta menemme keskustaan ja sitä kautta sitten Tuurin kyläkaupalle. Mulla ei ole mitään asiaa sinne eikä nyt ole vessahätäkään, niin en sen kummemmin siinä pysähdy, mutta mennään toi Tuurin kylä siitä kaupan kautta kuitenkin. Eli tästä keskustaan. Ja muistahan hankkia kanavan jäsenyys, jos et sitä ole tehnyt vielä. Se auttaa aina tekemään näitä videoita. Ja tosiaan, jos se sitoutuminen tuntuu liian ahdistavalta, Supersatin kautta sitten voi livessä laittaa myöskin panostuksensa. Kiitän jo etukäteen. Ja nyt Alavuus lähestyy meitä täältä suunnasta. Joo, tosiaan Virtojen kautta kävin tuossa Vaskikulmassa aamupalalla ja sitten tuosta Virtojen kautta tänne Alavudelle. Tänään matka joutunut aika kivasti, ei ollut paljon liikennettä ja maanantai-päivä, niin eihän se ole sitten enää mikään hirveän ruuhkainen. Hiljaista on tässä Alavudellakin. Kello on 8.33 ja täällä varmaan putiikit aukeaa vasta 9. Epäilisin näin, tai jopa 10. Siinäkin on joku kustitupa vai mikä toi on. Mut joo. Ei tässäkään ostoksille aamusta pääse, jos on kova tarve siihen. Varmaan tuonne. Tässä Alavudella on se hieno puoli, että täällä on istuintuoleja todella useassa paikkaa, eli kulkijat pääsevät levähdyttämään jalkoja ja se on poikkeuksellisesti Suomessa pikkunäissä kaupungeissa, että todella paljon on noita istumapenkkejä. Eli siitä Alavudelle kyllä isot pisteet. Ajattelevat näitä kävelijöitäkin, että jos täällä kävelee, niin kiva istastaa hetkeksi. Varsinkin tällaisella ilmalla, kun tämähän on ihanteellinen. Tuossa näkyy oikealla heti yksi penkki. Tuossa bussipysäkillä. Ja näitä on paljon muuallakin täällä, että oikein pisti silmään viimeis kun ajoin, miten paljon niitä on. Tuossa on taas penkki. Se on vähän vinossa. Isoissa kaupungissa noita ei sillä tavalla olekaan, koska nehän on sitten sitä määrätynlaista ryhmää täynnä, mutta tässä pienikaupungeissa sitä määrätynlaista ryhmää on ilmeisesti paljon vähemmän, tai sitten ne on niin kaukana keskustasta. Tuossa taas vasemmalla yksi penkki. Ja varmaan tässä vieläkin näitä tulee. Kyllä täältä varmaan se 10-20 pitkä matkaa noita penkkejä löytyy. Tuossa on taas vasemmalla penkki, kuten näette, istuinpenkki. Hyvä Alavus. Tästä kyllä isot pisteet, että itse kun on paljon Espanjassa liikkunut matkailuun, niin siellä näitä penkkejä kanssa on mukavasti ja Alavus on nyt tukeutunut samaan asiaan ja asukkaille kivoja. Tuolla taas vasemmalla penkki. Täytyy varmaan vastata. No niin, täällä mennään.
Siinä on taas penkki vasemmalla. Siinä tuli yksi puhelu, millä nyt ei ollut mitään järkevää asiaa. Harmi, että ne osuu sitten tämmöisen kuvauksen aikaan, mutta ei se nyt, me saamme tän yhdistettyä toki. Ei se haittaa sinänsä pahasti. 60 rajoitus. Nyt ei varmaan nyt on tästähän meidän täytyy sit mennä jo tuon. Katoppas, saatiin tämmönen traktori tänne. Niin näitä ei ole pitkä aika ollutkaan, aika busseja kun on ajellut, mutta nythän se saatiin, niin tämähän nyt tietysti ilahduttaa suunnattomasti. Se kyllä kääntyy tuolle eri suuntaan. Ei se voi muuten kääntyykään. Oho, siinä on. Pysyköhän tuo moottori kyydissä tossa koko ajan matka. Letkujen varassa se varmaan on. Joo. No, siinä meni näin. Siinä meni näin traktorit. Eli tuosta jos luemme Jyväskylä 141, Ähtäri 28, Töysä 9 ja Tuuri 4 kilometriä. Voi olla aika hiljainen kyläkauppa ja tosiaan mulla ei ole mitään asiaa sille nyt, eikä ole vessahätäkään, niin ajan kuitenkin tämän kaupan vieritse. Tuossa varmaan näkee hyvin, minkä takia tuo Alavus on hiljainen keskusta, koska tuossahan on vähän matkan päässä siellä toi ABC-huoltoasema ja sitten täällä on tää Tuurin kyläkauppa, niin tämähän nyt on aika lähellä Alavusta, niin ei varmaan mitään menekkiä noilla varsinaisilla tai siis pikkukaupoilla ole tuolla. Siellähän se näkyy tää Tuurin kyläkauppa. Joo, tää keskinenhan onnen tietä ja onnen kaiken näköistä. Ja lisäksi täällä on Toivoon pojan nimi ja Toivon tie ja niin Onni ja Toivo on Keskiselle kyllä omalla tavalla tärkeitä. Ja onhan hänellä onni elämässä kyllä tietysti kohdannut, että onhan tää mielenkiintoinen elämäntyö. Siinä on kullan värillä maalattu yksisarvinen ja bensan hinta Keskisellä tänään 2,019. On se muutama 10 senttiä halvempaa mitä oli Tampereella. Et on siinä jonkunasteinen ero kyllä. Mutta ei nyt semmonen, että viittii taktikoida, että mä en tiedä, jotkut itkee jonkun 10 senttiä muutoksia, niin se on 10 litrassa euro ja 40 litraa 4 euroa, niin tiedä kaataako se lompakon kokonaan, mutta onhan siinä tietysti se, että ainahan voi ajaa sit vähemmän, jos bensan hinta nousee. Työmatkalaisille sillä varmaan sit on isompi merkitys. Mutta normi-ihmiselle niin
muutama euro enemmän, niin ei nyt mun mielestä tunnu pahalta. Ainahan se kismittää. Tässä on tää Tuurin kyläkauppa ja ei taida kovin auki olla vielä. Aukeisiko se vasta 9? Hiljastahan täällä on. Siinä on Onnen kenkä ja tässä on tää bussi. Nahkapaikka ja tuossa on toi Tuurin grilli, mikä mun mielestä on yksi parhaita grillejä. Ei nyt varmaan paras, mutta ethän lähäre nälkäisenä. Se on totta. Eli siinä on käyty syömässä ja mun mielestä se on kyllä aika hyvä. Vois sanoa melkein bueno. Näitä hetken matkaa tässä vielä. Ja tosiaan muistakaa, kanavan jäseneksi voi liittyä tai tukea kanavaa Supersatin kautta. Lisää ajeluvideoita on tulossa. Ja tässä on tätä Tuurin keskustaa. Siinä on asema vasemmalla, oma säästöpankki. Ja mähän menen nyt Töysä kautta Alajärvelle tänään. Välillä sitä tietä. Sitten siitä Alajärveltä Veteliin on tänään matka. Eli tämmöistä suunnitelmaa tässä kohti. Jari-Matin rallimuseo. Onko se Jari-Mattikin täältä Tuurista? Se on ilmeisesti Latvala, oisko näin? Joo, en tiedä. Varmaan. Tuurinkylän tie on tonne. Ei tää Tuuri varmaan Keskisen keksimä kylän nimi, mutta Tuuri, Onni ja Toivo on Keskisen lähellä. On se hauska mies. Näin ainakin asioita nimeämään. Ja silloin oli se 1 000 000 pilkit ja 1 000 000 kirppis tai tällainen, 1 000 000 tivoli ja niin edespäin. Mut joo, tässä oli tämä. Kiitos kun vaivaudut katsomaan.